Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun likkasit videon auki. Selän takana näkyy vähän panssarikiviä, mutta nyt ei olla kuitenkaan menossa Salpalinja kohteelle, vaan mä lähdin tosta kotoa ylittää jään ja tarkoitus kävellä toi Tyrsterniemen rantaraitti, mikä on osa Lappeenrannan rantaraittikokonaisuutta. Mutta ensin mun pitää tästä siirtyä sinne muutaman kilometrin matka. Palataan asiaan, kun ollaan itse raitilla. Tuolla noita panssarikiviä on pitkät rivit. Ajattelin teille nyt kuitenkin niitä tästä vielä vähän näyttää, vaikka sanoin, ettei niitä olla nyt kuvaamassa. Osittain senkin takia, että unohdinpa tohon ihan alkujuontoon sanoa, että jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin likkailepa sen jälkeen, kun oot kattonut tämän videon. Noniin, nyt palataan siellä rantaraitilla asiaan. No niin, nyt on muutama kilometri käppäilty ja vihreä rantaraitti nuoli näkyy takana. Eli tosta lähtee yksi näistä Lappeenrannan rantaraittien lähtöpisteistä. Tätä rantaraittia on Lappeenrannassa aika paljon. Yksi osa on se Pikisaaren rantaraitti, mistä mä oon tehnyt tänne parikin videoa, niin kesä- kuin talviversionkin. Ja sittenhän muun muassa Huhtiniemen lähteellä on käynyt näillä videoilla, niin sekin on yhden rantaraittiosuuden varrella. Mutta tällä kertaa käppäillään nyt tää rantaraitin Tyrsterniemen kiertävä osuus. Tää on vissiin joku 2-3 kilometriä pitkä tää polkupätkä. Niin katsotaan mitä tän reitin varrelta löytyy. Leveätä paanaa tänne on ainakin tehty kesällä. En tiedä millainen pinta, onko tässä ihan joku hiekkapinta vai purupinta vai mikä tässä on, kun en ole tässä vielä kesällä käynyt. Täytyy ensi kesänä tulla kurkkaan, millaiselta tää näyttää. Mutta leveä paana on tehty ja tällä talvellakin näin aika hyväkuntoinen polku tähän tallattu ihmisten toimesta. Talvikunnossapitohan tässä ei näytä oleva. Saa nähdä sitten miten liukasta on tuolla, kun tässä todennäköisesti tulee jonkin verran mäkiä. Kun katsoo tonne vasemmalle, niin näette, että sinne mäki nousee ja itse tuossa rantoja pitkin kävellessä tai rantajäitä pitkin kävellessä ja suppaillessa sitten Saimaalla, niin on nähnyt, että aika mäkistä tää kohta on. Hieno auringonpaisteinen keli tonne. Näkyyköhän tuolta puitten välistä? Jäälle paistaa hienosti aurinko. Kiviä täällä piisaa. En tiedä onko noi siirtolohkareita vai mitä noi on, mutta todella kivistä seutua näyttää tää mäki oleva. Tommosia isoja metristä 2 korkeita kivenmöykkyjä on ollut vähän väliä. Ja nyt kun tää kaartaa täältä niemen kärjestä, niin hienosti aukeaa tonne aurinkoiselle Saimaanjäälle näkymään. Noi kivet on kyllä ihan laitettu tohon. Ne ei ole siihen siirtynyt jääkauden ansiosta. Ja mahtaakohan tää tonne päin lähtee tollanen reitti ja enemmän rantaa menee tällainen. Käydään nyt tuossa rannassa katsomassa. Tää saattaa olla tää, jos sitä varsinaista rantaraitti-reittiä, mutta tää ainakin tulee tähän rantaan. Täällä näyttäisi oleva nuotiopaikka, mikä saattaa olla ihmisten itse kyhäämä, kun ei ole mitenkään viimeisen päälle tehdyn näköinen. Ja tässäkin noita isoja kivenjärkeleitä näkyy. On noi penkit kyllä tehty ihan jonkun virallisen tahon toimesta. Mutta itse nuotiopaikka ei näytä ihan semmoselta. Tohan tää hienolla kohdalla tänne. Siellä menee joku maastopyörällä jäätä pitkin. Ja toi saari itse asiassa tossa edessä on... Hetkinen, se oli Naurissaari. Meinas unohtua vallan. Naurissaari, ja tossahan mä oon käynyt laavulla ja myöskin Salpalinjan kohteita tutkimassa. Näillä videoillani siis.
Täällä on tehty näin tämmöiseen mäkiosuuteen vähän aitaakin tohon. Ei kylläkään ole tehty sitä varten, että saisi tukea, vaan ilmeisesti sitä varten, ettei kukaan mene tippumaan tuolta kalliolta. Ettei turhaan kävele sinne liian lähelle. Toki jos joku sinne nyt väkisi haluaa mennä, niin ei toi nyt estä sinne menemästä. Mutta onpahan pistetty ainakin hiukan turvaksi siihen tollasta aitaa. Sitten täältä näyttää löytyvän penkki, mistä pääsee katselemaan Saimaan maisemia. Siitä niin. Ja vähän kun menee eteenpäin, niin näyttää tuossa oikealla puolella myös oleva tommonen ihan pöytäryhmä ja roskakori. Et siihen on tehty tommonen kunnon piknikpaikka. Varmasti kesällä miellyttävä paikka viettää pientä taukoa siinä. Grillausmahdollisuutta ei ole kuitenkaan tehty, ainakaan tälle kohdalle. Sieltä se paistelee talviaurinko suoraan vastaan. Siinä on sitten taas vaihteeksi kiviset penkit. Nyt voisi olla aika kylmä istua tossa, mutta kesällähän saattaa olla lämminkin tommonen tumma kivi. Ja aika korkealle tää nousi tänne. Näkyy vähän ylempää nyt tonne jäälle hienosti. Ja nyt näin mä lähdetään sitten pikkuhiljaa loivaa alamäkeä. Nyt tultiin näin seuraavan levähdyspaikan luo. Täällä on taas maisemapenkkiä tossa vasemmalla. Tuossa noin. Ja tuolla on pöytäryhmää. Ja sit siitä on vissiin tehty rappuset tonne rantaankin, että pääsee näin talvella jäälle ja kesällä tietysti sitten veden ääreen. Joo, siinä on ihan betoniset tai kiviset rappuset. Ja tossa on jyrkkää kalliorantaa, tai kallioreunaa, ei toi nyt ihan rantaan mene. Mut siinä on kans hienolla paikalla pöytäryhmä. Ja taas on tehty tätä suoja-aitaa, ettei kukaan me tosta tippumaan kallion yrkänteeltä alas ja taittamaan niskoja. Vaikka tää aita kyllä näyttää loppuvan tohon suurin piirtein jyrkimmän kohan reunaa, että tosta nyt on helppo kiertää toi aita ja mennä tohon noin ja tipahtaa alas. Mutta ei mennä menyt sinne, ettei pudota. No nyt tää polku tuli Tyysterniemen uimarannan kohdalle. Tästä rannaltahan lähettiin sillä videolla, kun käytiin tuolla Naurissaaren laavussa, niin tästä lähettiin silloin jäälle. Pääsen tosta noitten puitten ohi, niin näytän vähän paremmin tonne. Oho, täällä on muuten sitten melkeinpä peilijäätä tossa lumen alla. Täytyykin vähän kierrellä. Joo, mut silloin lähettiin tonne päin kävelee jäätä pitkin, kun käytiin Naurissaaren laavulla. Ja nyt lähdetään sitten tänne suuntaan jatkamaan tätä rantaraittia. Tässähän on myös toi venesatama. Ja sitten tällä puolella on tollainen soutuvenepaikkoja tuossa rannassa. Jyrkät ne on rannat näin mä tälläkin puolella tätä tai uimarantaa. Komeeta kallioreunaahan siinäkin. Toi on ehkä, mitä mä sanoisin, 4 metriä korkea. Ja tossa heti on Saimaan jää. Jaha, ja nyt täällä onkin sitten rappuset vastassa. No eipä tosta, jos tonne päälle tarvis mennä, niin eipä tosta nyt muuten oikein ainakaan huonompi jalkainen kiipeis kuin rappusia pitkin. Ja meikälinenkin kattelee täällä aika tarkkaan jalkoihinsa, kun on vähän kuoppaa ja vinoa ja liukasta jäätä, niin täytyy olla tarkkana, ettei ole nuri. Mut joo, nää raput tulee kautta lähtee ihan tästä rannasta. Ja onkin alussa näemmä puurappua ja sen jälkeen vaihtuu betoniseksi tää rappu.
Eikä ole ihan uudet, näkee, että nämä on ollut tässä jo pitkä. Vaikka toi rantaraitti on niinku raittina vasta uusi ja noista puukaiteistakin näkee, että ne on hiljattain tehty, niin nämä on joskus muinoin tehty jotain muuta varten, nämä raput tähän. Oho, ja tässä on taas ihan tosi jäistä kohtaa. Tätä valtavaa kiveä näkyy vähän väliä, niin kuin tossakin on tossa kallion päällä pari tommosta tosi isoa kiveä ja sitten tuossa polun vieressä ihan on edessä lisää niitä. Onneksi tuli otettua varavirtalähde mukaan, kun meinas kamerasta loppua akku. Tällä talvisaikaan se tulee aina ongelmaksi toi akku ja virran riittävyys. Ja tämmöisessä pienessä kamerassa ei tietysti isoa akkua voi olla. Mut joo, varavirta auttaa tällä kertaa. Ja täällä tuuli nousee koko ajan, kovenee ja semmoista lumisade pilven näköistä pilveä tulee tuolta oikealta taivaanrannasta, että saa nähdä, ehtiikö tässä polun loppuun asti ennen kuin alkaa lumisade vai ei. Mutta toki eihän tätä nyt enää ihan hirveetöntä pätkää ole jäljellä. Mutta siitä mihin polku päättyy, niin siinä mulla on vielä jonkin verran matkaa sitten kotiin käveltävän. Tässä olisi hieno pulkkarinteen paikka. Toki tuolla on vähän tommoista kivenmurikkaa pysäyttämässä sitten. Mutta ei mitään, jatketaan matkaa. Tällä talvella täällä on tietysti hiukan hankala liikkua, kun on todella liukasta paikoin. Ja sitten eihän tää maasto tietysti nyt näy sillä lailla kuin kesällä. Et täytyy varmaan harkita, jos tekisi kesällä tästä uuden videon pätkän ja kuvaisi varmaan ehkä jopa sillä lailla keskeytyksettä koko reitin, niin näkisitte sitten teki kaiken, minkä näköistä tämän reitin varrella on. Ja nyt tulee näin kunnon alamäki, eli aika pistää taas kamera kiinni ja varmistaa, ettei ukko kaadu. Nyt tullaan tämän rantaraittiosuuden polkuosuuden loppuun. Lappeenrannan kaupungin sivujen mukaan rantaraitti jatkuu tuolta noitten uusien kerrostalojen oikealta puolelta rantaa pitkin. Mutta mä meinasin tällä kertaa jatkaa tolta puolelta kotia kohti. Kuvataan toi varsinainen reitin loppuosuus niin siihen kesäversioon. Mutta koska mä jatkan nyt tonne, niin tässä vaiheessa on hyvä loppuhöpinöitten pitopaikka. Eli tää oli tämmönen nyt tää katsaus ja katsellaan myöhemmin tätä tarkemmin. Ja jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin tee se nyt ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!